Oikein hyvää melkein joulua kaikille. Meikäläinen on Tepatus ja nyt jatketaan Minecraft Diversityn parissa. Ja vedetään parkouria tänään. Tänään parkourataan. No niin, instructions. Mä olen näin kyllä viku en oo kertakaan. No cheating now. En mä jaksa odottaa. Huiiiitys. No niin. Tähän voi juosta vaan. Helppo. No, kato. Ei mitään vaikeutta. Hei, come on. Come at me. Vähän pahempi. Huh? Come at me. Moro. Oh shit. Niin jo, tässä ei voikaan hyppiä tälle koko ajan, koska hyppy on vähän pidempi kuin näitten väli. Niin sit jossain vaiheessa, kun tarpeeksi kauan hyppii, niin hyppäät yli. Oje, oje, oi, oi. Täydellistä. Mitäs nää tekee nää resurpeet? Mä soittaa joululauluja, mutta te ette kuule niitä, koska täällä soi mun omat joululaulut taustalla. Repikää siitä. Tin, tin. Ei! Ei! Se oli niin lähellä. You so close. Tin, tin. No. Tin, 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 tin. Ei! Hop, hop, hop. Noni, noni, noni. Ei! No mitä perskuletta? No. Ah, tossa on pidempi väli. Ei toi oo reilu, nyt mä vasta tajusin. Ehkä. No mitä hittoa? Tossa on pidempi väli. Ehkä. On. No mitä ihmettä, ei toi oo reilu. Noni, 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 noni. Täydellistä. Ei! No niin. Mitäs teille kuuluu, hyvä?